luonto, järvi, saari, kallio, mäki, metsä, suo, kivi, niemi, lahti, laakso, vuori, joki, meri, aalto, ranta, pelto, metsän eläimet, karhu, hirvi, kettu, orava, jänis, siili, pohjoiset ja arktiset eläimet, poro, susi, ilves, pöllö, ahma, tunturisopuli, järvien ja rannikon eläimet, joutsen, sammakko, lokki, sorsa, saukko, hylje, maatilan eläimet ja lemmikit, hevonen, lehmä, lammas, kana, kissa, koira, hyönteiset, kärpänen, hyttynen, perhonen, muurahainen, hämähäkki, mehiläinen, puut, kuusi, mänty, koivu, vaahtera, tammi, lehmus, kasvit, heinä, sammal, pensas, ruoho, sieni, jäkälä, kalat, ahven, hauki, kuha, lohi, särki, silakka. Suosittuja paikan nimiä: Joensuu, Järvenpää, Linnanmäki, Korkeasaari, Ruoholahti, Koivukylä. Kiitos ja nähdään